Tervetuloa tutustumaan StereoTech-lattialattojen asennukseen. StereoTech-lattialattojen asentaminen on nopeaa ja helppoa. Tarvitset vain tasaisen alustan ja voit aloittaa sijoittamalla laatat haluamasi kuviointiin. Ensin kasataan laatat ja niistä kootaan isompi alue. Kokoamisen lopussa lisätään reuna- ja kulmakappaleet varmistaen lattian viimeistelyn ilmeen ja turvallisuuden. StereoTech-lattialaattoja voidaan käyttää monissa eri tiloissa, kuten kotona, liiketiloissa, kouluissa ja kuntosalilla. Niiden kestävyys tekee niistä ihanteellisen valinnan useisiin kohteisiin. StereoTech tarjoaa laajan valikoiman värivaihtoehtoja, joten voit valita juuri sen, joka sopii parhaiten tilasi ja sisustukseesi. Yksi StereoTech-lattialaattojen eduista on niiden nopea ja helppo purkaminen. Jos haluat vaihtaa kuvioita tai siirtää ne toiseen tilaan, voit tehdä sen käden käänteessä. StereoTech-lattialaatat ovat loistava valinta, kun tarvitset nopeasti asennettavan, monipuolisen ja kestävän lattialautan.